Tämän viikon päätteeksi Roope ja Krista päättivät yllättää finalistit aivan erityisellä tavalla. Ennen rankkaa suoraa finaalilähetystä he saisivat kokea yllätyksen. Me oltiin siis treenattu ihan hulluna tätä finaalia varten koko viikko. Ja sitten yhtäkkiä juontajat vaan tuli meidän luo ja sanoi, että nyt olisi pikku ylläri luvassa. Meillä on ollut tosi rankka treeniviikko, mutta nyt meillä olisi niinku pikku ylläri teillä. Nytpä herää kysymys, mikähän sieltä oikein tulee? Voiko tää viisumatka ihanemmaksi muuttuu? Moikka! Mutta kuinka ollakaan, kaikki muuttuukin entistä taianomaisemmaksi. Mökki Nuuksiossa. Nytpä Roope ja Krista päättävät kertoa syyn, miksi finalistit ovat mökillä. No niin tosiaan, eli nyt me voidaan niinku kertoa, että minkä takia me ollaan tuotu teidät tänne. Syy oli yksinkertainen. He halusivat tarjota finalisteille jotain, mikä saa heidät unohtamaan lauantain haasteet. Ja tosiaan syy on hyvin yksinkertainen. Me haluttiin nyt tätä niinku finaalia edeltäväksi illaksi antaa teille jotain kivaa, mikä saa teidät fugettaamaan sitten nuo lauantain haasteet. Kiitos Roope! Kiitos. Onko muuten kylpyhuone missä? Meillä on Eini täällä koko päivä käytössä ulkohuussi. Ei. No silloin musta tuntuu, että mun säärestä lähtee tunto. Mutta ehkäpä Eininkin sääri vielä paranee ihanassa yhteishengessä. No niin, tytöt. Seuraavaksi me tehdään vähän ruokaa. Tiedättekö, mikä tää on? Tuuli. Kurkku. Hyvä. No siis onhan Roope nyt aika kiva. Tiedätkö, mikä tää on? Ei hätää, mä suojelen teitä. Stella. Mitä vaan, Roope? Näytä silleen. Kuka on pomo hää? Se flirttailu keittiössä. Ja sit Sandia. Sulla mulla on erityistehtävä. Käytä sun hampaita. Ehkä joku Tuuli tai Stella lankee siihen, mut you know, I won't. The one who's able to see. Kuulostaa niin ihanalta, Mikael, oikeesti. Kiitos. Voisinko mä olla se tanssija sun esityksessä? Mun täytyy tunnustaa, että mä jäin miettimään Kristan ideaa. Voisinko? What do you think? Kimmo, kun sä laulat siihen peiliin, niin näet sä niinku mut siinä sitten? En mä tiedä. Siis tilanne oli niin awkward. Illan tultua kaikki kokoontuvat ihanan takkatulen ääreen. Takkatuli saa kaikki herkistymään. Niin tänäänkin. Ja mä olin ihan varma, että te olitte vaan niinku tosi kateellisia. Tiedätkö niistä kankaista ja niistä mun hienoista portaista. Pitäisikö meidän itkeä vähän? Mutta muiden itkiessä Kristan mieltä painoi jokin asia. Yleensä keksin juttuja, mutta tätä mä en oo keksinyt. Mä lupaan, että mä olin ulkohuusilla ja mä näin joku tai jotakin. Jos se oli Amy. Ei se kyllä ollut Amy. Ehkäpä finaaliviikon valtavat paineet saivat myös Kristan tunteisiin. Ehkä tää finaaliviikon paineet vaan nostaa nyt tunteita esiin. Paine? Ei mulla ole paineita. Mä en oo nyt täällä kilpailussa. Mut kun mä tiedän, mitä mä näin ihan oikeesti. Ja mulla on psyykkisiä skillsejä. Oikeesti mä oon suomenruotsalainen. Ehkäpä ystävyys, kaakao ja rakkauden ilmapiiri voimauttavat Kristan. Tuolla on joku! Wow! Oliko toi vähän alavireinen?